vittu! Vedä käteen, Joonas. No ei mitään, älä tuu. Lol, piilonko kessu? Älä tuu. Tullu. Tää no, Juuso, jos loppujen lopuksi sä pelat vaan muutama matsi vaan silleen, että sä pelat loppuun, niin saat tästä nää expat aika hyvin, tai GP takas. Ja näistä ei saa vielä kovinkaan paljon jostain eliminessä, niin sitten että jos sä kokeilisit vaikka joskus tätä garanttineen täys 9 roundia, niin kyllä sit tulee ihan huomona. Jos sä hyvin vedät, kyllä sit helposti joku tonni irtoa kumpaa. Niin. Vittu, mulla on hyvä tanklee. 4 päivää, 16 tuntia, 23. Mikä yö sulla on, Joonas? Äikkä kai, en mä tiiä. Onks tänä äikkää? Milloin? Yö on. Lähi. Vittu on, teksti taitaa. Ai, äikän yö. Joo, äikän teksti taitaa. Lässeko alas kuvaa tätä. Noni, GG. GG, pitkä. Otavaa kokoiset 2 pistettä, niin silti saa 18 pistettä, kun lasketaan yhteistä kerrotaan 3. Ui, täällä on chantti, tänne. Joo, tuli ne. Jos tänne puolelle rankastaapa Nexon kideen. Miten mä taas unohen vaihtaa ne asetukset? Ui persona. Tommonen sitko. Tustan pukko. Aijaa, quick drop roll. Ja antaas taas tällaisia tyyppejä, jotka rakettuttaa heti ja sit tulee yli 4v1 tilannetta, kun loppupeli jaksan jännä. Ja se on vähän tämmönen peli, että tää on sellainen, että tässä aletaan valittaa aika nopee jostain. Et katsotaan selvitään, jos mä oikeesti, jos mä saan vaikka nyt multikillin. Niin kaikki heduja vielä, niin heti vinkki. Jos sattuu käymään pullaa, että kaikki heduja. Sattuu käymään pullaa, että on kaikki heduja, sit ollaan, että joo, new hacker, sit laitetaan, että vote, että kick. Ei kahdessa. Etenkin tässä rankissa rupeaa käymään vieläkin uusemmin, ja käynyt enemmän kuin liian monta kertaa roadkillilläkin. Vaikka tuli vastustajille Joonas speed hacker tai meidän puolelle. Sit yritetään kikkiä, se pailaa. Joku neropatti laittaa musta vuotekikkiin, niin mutku yllätys kikataakin heti ekalla vuotella. Eikä niitä hakkereita. Tän takia kun nää käytetään rankilla. Eiks yks kaosunut tahrista? Niinku tässä on tää tähtäin jo tossa jo. Nyt jos me kaikki korkeeränttiset oltais mustia, niin tää olis paha rasismikikki meet. Suorana. Paljon muuta. Yksi neljä. Mä oon jo halusen paljon. Miks niiltä? Se on helvetisti rekyyli. No. Eikö se oo ihan saatanista? Onko se rekyyli? Ja spray ikinä kupa mukavasti. Tää vaan ihan, ihan lähetään. Niin hyvinkin. Tai siis meinaan, että on se sohi niin helvetisti. Tytä, jos sä mietit niinku tätäkin minimitä, niin onko se ihan samanlainen? Kaikki MG tai apat aika samanlaisia. No niin. Kun laga. Vittu me aletaan puolella. Nyt on kohta imuroida tästä kun... Ai sulla on ne tuulettimet. Mä en oo tehnyt sit pitkä aikaa kato, kun mulla on tää sivukotelo auki, se saa ilmaa niin helvetin hyviä tänne hiljainen, että... Nää, sitä vaan enemmän... Eikö tässä ei valmiina ois ollut tuulettimia, me laitettiin yksi vanhasta koneesta, että se ilma kiertäis paremmin. Miks? Niin mitä? Et sitä on ehkä enemmän kuin pölyä. Jaa, ja sitten se ei tuule kun kunnolla. Siinä mielessä voisi taas imuroida. Viimeksi tuli joku 1,5 kuukautta sitten. Just tänne laneille. Voi vitu vittu. Mitä tää on silloin vastaan? Just tää hain ilmassa. Kick hack. Kiva katsoa tyypit vaan jää poimimaan asti. Kestää vitun kauan. Joku heittää naden siihen. Joo, siin sattuu mennä kauan, kun ne on tehnyt silleen, että vois nopein juttu ustona. Round start. Tää niin naulettava, kun mä en täältä. Eli kun se on kyllä näissä mun mielestä ainakin useimmissa MG:ssä niin kova damage perässä, kun ei tehnyt niin huonoja on. Mutta sit toi tarkkuus, että osuisikin niitä kuteja vielä jonkin verran mielessä.
Okay. Taas pitää kattoo joku... Joku PC-llä mitä FPS on oikeesti sellaista... Tän vähän aikaa... Pelaan. Mä kiimettä niinku mä oon pelannut nyt PS3 sen Killzone 3, niin se on pelaaja edelleen helvetissä. Se oli vuoden vanha peli. Mä en vaan siin mikä hyvä, kun mä nyt vähän aikaa pelannut mitä FPS PS3, niin ei mennä onnistu mikään. Se tähtäimen just silleen, että osu nyt, osu nyt. Killzone on. Onhan se. Ai mitä? Joo, Killzone 3. Miks mä oon aina yksin? Nyt mä oon vituttaa se, että kun mulla ei oo tota tätä... PS2, niin mä voisin ottaa sitä ykkösosaa tälle tästä läpi. Killzone 2 on taas PS3, mutta se pitäisi hommata. Kun mä haluan pelata ne aikaisemmat, siinä on se tarvitaan. Kuka on kahdesta haluaa? Siinä on kaava aasella 30 Mitä henkäsitkö sen äsken? Kuka? Sä? Jaaha, täällä on hakkeri. Ei se minä on. Kauka kestää, että mä rupee kikkiä tuota. Kyllä kuoltiin, niin pystyy lattaa voukkiin. No kauan kestää. Ei vittu, mä vahvistan näin. Ensin kuolla... Onks sun jos aikaisemmin ollut käyttäjää tän? Että onks tää ainoo Nexon-akkontti, mikä sulla? Aita? Onks tää sun ainoo Nexon-akkontti, mikä sulla? Joo. Mun myy takko on... Onks mun 3 akkonttia, mä pelakku vaan yhden. No, no mitä sun 3 on, jos sä pelaat vaan yhden? Mulla on 3. Mulla on 3. Miks te on 3, että pelaatte vaan yhden? Mikä se mulla on 2 akkonttia? Mut tässä ei oo mitään... Prestigeitä, niin ei ainakaan hyödytä yhtään tekee monia, kun ottei yhdellä samalla tyypillä kaikki eksikko. Niin, sitä meinasin, kun tässä ei paljon on, mutta leveleit on, mutta nyt ei lottaminen ole niin kauan. Mitä on rikko vaan et saisi ihan mäkin edistystä ja taitoa tässä, mä vaan pelaisin tätä kokonaan. Mm. Ei se oikeastaan enää hyödytä tätä kakkosnikki, mutta ensin silloin... Et mä ajattelin, että mun koode olisi voinut olla parempi, mutta tännikin koode meni mun kakkosnykin koode ohi aika nopeesti. Mä olin jossain vittu. Nyt kolmenta on. Mikä vitsa? RPG. Vai perhe? Jee, yeah, alkoi pelaa lagaa vähän. Saaks näkin kikkiä se? Ei saa. Niin, on. Mähän nekin on vähän koodit, jotka nyt pitää laita sitäkään uskaltanut kuin vain yhden pelin, kun siihen aikaan oli niin paljon hakkereista juhkeilla. Joo. Ei sit käytännössä kyllä uskalla ilman Nexoneet. Tai ylipäätään Eliteä. Kun aina vois kikkiä nää hakkerit pikkuuteen. Kun nehän ne kaikki eniten vaikuttaa tähän koodeeseen, jos rupeaa. Ota se asia lähemmäksi hänen. Tääkö mulla menee tää Sean pelaaminen silleen, että... Mä saan yhden tapon, sit mä kuolen. Tää oli oikeesti alkunut täällä. Tää nyt tää. Aha. Tässä on silittämättömiin heepsuppe. Mikä mä tää asia? Mitä? Aha, jaa. No mikä pakko kikkiä sitten tota. Ja mä en mennä noin epäläin. Musta voisi reportoida powerin levelaamisesta. Kun ei kikit tuu. Ei tot enää jaksa lähteä, kun ihan just loppuu pelikin. Ja me tietenkin ollaan ne, oltiin ne viimeiset tapo. Mitä ryhmä? Nami
vittu, mä oon kattu, että Joona saa vineen saatana siitä. Helveti. Kuolista siitä se pelastaa. Oi jumalauta.